Oikein hyvää päivää. Ensimmäistä kertaa mä istun autossa 10 minuuttia sen takia, että mä annan vähän latautua ton akun enemmän. Mun ei ole kertaakaan nyt tähän vajaaseen 4000 kilometriin pitänyt poiketa lataamaan vartavasten sen takia, että mulla oli akku loppumassa. Eli mä voin vetää nyt jo johtopäätöksen, että ei ole mikään ongelma tää range. Tietysti riippuu hieman siitä ajamisen luonteesta, että onko vaan pitkää pätkää. Mutta esimerkiksi Helsingin reissu taittuu edes takaisin ihan mukavasti ja sitten voi kotona latailla. Kaiken kaikkiaan sähköauto tuntuu ihan mukavalle. Nyt kun ensimmäiset pakkaset ja lumet, niin tässä on muutamia asioita, mitkä on pitänyt huomioida. Esimerkiksi pitää olla vähän tuommoista jään sulatusspreitä tuohon latauskanteen. Ja sitten hyvä laittaa tuonne keelimäistä pieni suihke noihin tutkiin. Ja lähinnä tuohon tutkapaneeliin, joka on tuolla alla, niin se pysyy räntäsateellakin aika kivasti auki. Ja tästähän päästään tästä räntäsäteestä asiaan. Mä oon kovasti ihmetellyt ja puhunut tätä tiedonvälityksen kaikelle kansalle tarkoitetun tiedon sisältöjen muutosta ja tiettyjen asioiden korostamista. Nimittäin kyllä se vaan niin on, että talvia on ollut ennenkin ja lunta on tullut ennenkin. Tämä ilmastonmuutos itse asiassa jossain määrin siihen vaikuttaa, että milloin sitä tulee ja näin poispäin, mutta kyllä se aina siellä tulee. Mutta nyt annetaan niin valtavia varoituksia, että toiset ihmiset ihan pelkää. Yksikin sanoi tuossa äsken, että pitäisi kai olla hevonen, että olisi turvallista liikkua. Nyt kun mä vähän liikuin tänään, niin täytyy sanoa, että ei ole yhtään millään lailla normaalitalvien tietyistä räntäkeleistä poikkeava keli. Jos vaan ihminen esimerkiksi liikenteessä on siihen varustautunut, tai sitten jos lähtee kävelemään, niin nastakengät on ihan hyvät ja katsoo vähän, mistä menee. Liukastumisen vaara nyt on aina ollut. Aamulla naapuri sanoi, että minä tiedän, mistä se johtuu. Se johtuu siitä, että nämä täällä pääkaupunkiseudulla on kovasti uusavuttomia. Heitä pitää varoitella. No en mä nyt ihan 100-prosenttisesti siihenkään usko, mutta voihan siinä vähän jotain perää olla. Tämä on tietysti vähän semmoista rospuuttokeliä, kun tuossa nollan molemmin puolin sahaa +1, -1, -2 yöllä. Niin se ei oikein ole mukavaa sen kosteuden takia. Mutta nyt on talvi ja eletään talvea. Kiitos.